No niin, nyt ollaan saavuttu Tallinnaan heti yllättävien käänteiden kautta. Heti aamusta toinen mun matkakumppaneista ilmoitti, että on niin flunssassa, ettei pääse lähteä sit messiin. No ei siinä mitään, mä ajattelin sitten, että Roope tulee sitten alkuillasta sitten tänne, ettei tarvii yksin olla. Niin Roopekin sitten ilmoitti tuossa ihan about tunti sitten, että ei pääse tulemaan, että on kans hirveässä flunssassa. Ei siinä sitten mitään, että nyt mennään sitten sooloreissuna. Tuossa kello on nyt about 2 ja 3 alkaa sitten 60 € turnaus. Se on eka mihin osallistutaan ja en usko, että tälle päivälle pelaan sitten mitään muita. Että tuossa on ollut 2 vähän huonoa yötä sitten niin lyhyitä unia sitten ollut. Niin että varmaan se 1 riittää. Mutta siinä on tosi hyvä struktuuri. Siinä on 35 tonnin aloitustäkki ja 20 minuutin tasot. Eli niin pääsee sitten ihan kunnolla pelaamaankin. Ja se on niin pitkä turnaus sitten, että me uskon, että ei tarvitse sitten enempää pelata. Ja ottaa sitten levon kannalta, kun tippuu siitä pois. Huomenna ja ylihuomenna on sitten lisää turnauksia, että 3 kappaletta, mihin tähtään sitten. Ne on kaikki 110 € turnauksia. Mutta ei täällä ihan yksin tarvi olla. Yksi kaveri Oulusta on täällä myös pelaamassa ja hän itse asiassa voitti yhden turnauksen. Sai siitä 6600 €. Onnittelut Kaimalle, Lasasen Matille siitä ja varmaan tullaan törmäämään tuolla kasinolla kohta. Ei mitään, tästä se reissu 2 nyt lähtee sitten. Tallinnan reissu 2 ja pidetään vähän hauskaa ja pelataan hyvin ja muistetaan vähän leväräkin välissä. Ei mitään, tervetuloa mukaan. Patrick Antonius Challenge 2019. Vakomasen versio alkaa nyt. Eli 60 turnauksesta on nyt 8 leveliä pelattu ja mulla on semmoinen about 48 tonnia. Blindit nousee 1,000–2,000, semmoinen vähän yli 20 pp stäkki. Toinen ammus menossa, mutta niin, nyt on ihan jotenkin pelattava stäkki nyt sitten toiselle levelille. Nyt on vartin breikki on menossa. Vähän semmoista hermostunutta on kyllä nyt toi pelaaminen, että pitäisi jotenkin saada rauhoitettua. Hyvä fiilis kuitenkin kaikesta ja nyt oli ensin tosi kortti kuollut, mutta nyt ainakin pari kättä niin osui ihan kunnolla. Sain tuplat ässillä ja sitten osui tripsit flopille. Flopilta ei edetty, no turnille edettiin check-checkinä ja sitten siitä yritin vähän petsillä. Flopilla oli petsi ja meikä koolas sen ja sitten siihen avautui suoraan ja värivetoturnille, niin se tuli sitten taas 2 tonnin betsi. Siihen tuli sitten kylkeen 7 tonnia. Ja sitten, no kuitenkin aika löysiä pelaajia, niin mä ajattelin, että sieltä saattaisi tullakin maksu sitten vetojen kanssa, mutta ei sitten tullut kippasturnille. Siitä ihan ok potti sitten niiden ässien jälkeen. Mä oon pelannut aika tiukkaa ja mun mielestä se on täällä ihan hyvä peli, koska täällä nämä baltialaiset pelaa sitten aika löysästi. Mut joo, siinä semmoista pika-analyysiä. Nyt lähdetään hakemaan 1 bisse. Saa vähän rauhoitettua noita hermoja. En tiedä mistä johtuu, mutta jotenkin ihan tärinä päällä. Kai se on vähän sitä kokemattomuuttakin. Mut joo, ei mitään. Lähdetään jatkaa. Ja ulkona 46 sisäostoa ja 36 ei kovin häävi tulos. Perusflippi, mulla oli 7 vastaan S-floppiin ja meikäläinen pihana. No niin, kello on jotain 6:30. Tuossa alkaa Lasasen Matilla 7 turnaus, 330 teksu. Pelaa sen ja käy morottaa sitä sitten ennen sitä. Se on nyt tuossa käteispöydässä pelaamassa. En pelaa enää itse tänään yhtään, että nyt ihan chillisti vaan loppuillaan ja ehkä vähän väsymyskin painaa. Mutta semmonen riikäppi perjantai-päivältä ja huomenna jatkuu.
pysykää mukaan. No niin, meikäläinen on turnauksesta ulkona, mutta niin tässä on Lasasen Matti, pitkäaikaisia mun tuttuja. Oltiin samassa koulussa. Joskus, mitähän siitä on? No, Matti koulussa Haakiputtalla joskus 2005-2008 sillä aikaa. Mitä on Matti pelit mennyt? No, voi sanoa, että tosi hyvin. Viikko sai mahtavan startin silloin heti sunnuntaina, kun tänne tuli, niin warm-up-eventistä finaalipöytä ja pikkurahastus ja sitten maanantaina opening-eventistä sitten se voitto napsahti, niin se oli niin kuin viikko turvattu sille. Että... Ja ihmisethän haluaa tietää pikkasen lukuja, niin pystytkö kertoa, että paljon kilahti? 6600 tuli. Hyvä rahastus. Se on kyllä aika hyvä skore. No, se on siis mulle henkilökohtaisesti, niin se on paras live-rahastus ikinä. Joo. Minkälaisia muita live-rahastuksia on tullut? Jaa, Tukholmassa kerran voitin yhden viikkoturnauksen, tulikohan siitä joku 2 tonnia. Oliko sitä luokkaa, että tää oli siis reilusti isoin minun mittakaavalla. Joo. Netissä on tullut muutama semmonen niinku nippanappa isompi rahastus, mutta joo. Tosi mahtava juttu oli. No ihan vaan saletisti. Voitto aina voitto, niin vaikka olisikin vähän pienempikin turnaus. Joo, kyllä. Joo, siis näin, että kun heads up alkoi ja lähti siitä pienenä altavastaajana niin chippeissä kuin sitten niin pelitaidollisestikin ehkä Kasperia vastaan, niin toisenkin sijaan rahat olisi jo tuntunut tosi hyvältä, mutta kyllä se voitto on aina voitto. Sitä se niin kuin liittää pitkälle se voiton fiilis siitä. Kyllä. Kasperihan taitaa olla kuitenkin vähän semmoinen vielä pitempiaikainen harja niin näissä. No on. Ja kokeneempi noista tilanteista. Että. Joo. Mutta Kasperin kanssa oli tosi mukava pelata. Me juteltiin paljon siinä ja me käytiin aika lailla heti aina myös vähän käsiäkin läpi. Annettiin feedbackia ja se toi semmoista rentoutta siihen peliin. Että joo. Se auttoi itseäni. Ei ole semmoista hampaat hirveästi. Ei ollut, että siinä oli hyvä meininki. Että. No niin. Mutta tuommoista se just pitää ollakin sitä, niin semmoista rentoa touhua. Mites sitten suunnitelmissa nyt alkaa vissi ihan just Joo, nyt alkaa tuo Turbo Bounty, käyn sen nykäisemässä. Ja sitten vähän fiilistelen, että pelaanko enää turnauksia vai pelaanko sitten käteispelejä. Että täällä käteispelit nyt on loppuviikosta parantunut. Että saa jo pelata melkein kellon ympäri, jos haluaa. Joo. Ja 2-2 teksuja ja ompupöytiä on tuolla auki mukavasti. Niin kyllä. Pitää katsoa. Siellä oli huomenna olisi pari niitä 100 turnausta, että pelaanko vai ei, niin pitää katsoa. Joo. Meikä pitäytyy niissä. Sen verran huono käteispeleissä. Voi sanoa ihan rehellisesti. Joo. Alright. Mahtavaa homma, että on lähtenyt hyvin pelit kulkea. Näinpä. Mutta me päästetään nyt Matti pelaamaan sitä pauntiturnausta ja meikäläinen lähtee käymään vähän kämpillä rauhoittumassa ja suihkussa ja ehkä vähän syömässä vielä. Jes, palataan. Niin, huomenta päivää. Lauantai-päivä. Aamupalla käyty vetämässä Hilton hotellissa ja muutama tunti sellaista rentoa chillailua ennen kuin alkaa kello 2. Turnaus, 110 € turnaus. Deep stack, 40 tonnin stack ja 20 minuutin tasot. Tulin siinä sitten kuitenkin käytyä vielä tuolla kasinolla vähän pyörimässä. Tosiaan kävin syömässä Masan kanssa ja sitten yhden kaverin kanssa sitten vielä jäätiin lasilliset vetämään sitten siihen aulabaariin ja sitten 12 jälkeen tulin sitten tähän kämpille ja sitten nukkumaan ja heräsin aamulla sinne joskus 9 aikaa ja sitten aamupalalla ja paljon fressimpi olo mitä eilen, niin jospa sitä tänään sitten menisi vähän pitemmälle noissa turnauksissa, että ei muuta kuin pelailleen kohta ja siitä se homma lähtee. No niin, nyt ollaan Taton kanssa käyty syömässä. Terve. Ja lähdetään painaa 110 turnausta ja minkälaisella strategialla mennään? Taidettiin eilen molemmat olla vähän jäässä. Nyt pidetään vähän löysemmin tänään. Mulla ainakin strategiana se, että kasvattaa stackia heti alussa, että sitten jos bustaa, niin bustaa ja mustossa on re-entrykin vielä, niin. Jos haluaa. Ja sitten siellä on illalla on toinen samanlainen turtsi, mutta ei jäädä blindien syötäväksi. Näin no. Nyt lähdetään hyökkäämään. Vähän eri strategia ainakin mulla mitä viimeksi. Katsotaan miten käy. Yeah. Wow. Mulle 87. Mä joo sitä varten, että lähde pois. Häh? Sitä varten otin tuot, lähde pois. Lähde nukkumaan. Siinä oltiin flopilla vähän edellä, mutta Rivillä tuli sitten toinen jätkä pöytään. Ja
No, jäi mulla vähän se merkkiä tuohon vielä. Joo. KJ vastaan 10 flippi. Ei tullut apuja. 10 piti vastustajalla ja siitä ulos. Kärkisi ottaa vielä toisen bulletin tähän ja blindit on 600, 1200 ja mulla ei 40 kilon stackia. Vähän hiki tuli kun juoksi tossa. Mut joo, jatketaan pelejä. Pääsin messiin vielä. Just tauolla kävin hakee uudempi, niin let's go. Tää on kyllä nästiä touhua tää pokeri joskus. Just tänne breikkiä. Small blindilla. Stackit oli, mulla oli jotain 60, melkein 70 tonnia. Kaverilla oli joku 50 tonnia. Ja se oli small blindilla. Blindit oli 500 000. Sitten tuli minireissu 2 tonniin ja oli 87 suitti pataa, niin maksoin sitten sen korotuksen. Floppi 87 jätkä 2 ruutua. Sitten tuli jatkolöinti 3 tonnia. Painoin sitten 13. Se tuli shove ja piti maksaa tietenkin sitten rattailla. Ja siellä oli sitten akat. Turniplankko ja riverijätkä. Meni sitten ohi meikän rattaista. No, mulla jää joku 20 tonnia. Eli vähän yli 20 pp oli sitten jäljellä. Ja siinä sitten kitkutin aikani. Sain pikkasen ryöstettyä blindeja. Ja sitten viimeinen käsi ennen taukoa. KJ mulla. Tuli reissu, sama äijä. Sovetin KJille ja 10 makso ja ei apuja. Boostasin ekan kerran siihen sitten. Sitten hyppäsin vielä tauolla toisen bulletin maksoin ja hyppäsin mukaan uudestaan. Ja blindit oli 800, 1600. Nappi korottaa 3800. Meikä sovettaa 10. Stäkki mulla oli joku pikkasta yli 30 000 eli 20 pp stäkki. Mut Big Blindi herää sitten sieltä ja maksaa mun soveen ja puttoni kippaa. Ja ässiin törmäsin sitten 10. Ei apuja ja nyt ollaan pihalla. Overall päivä on mennyt paljon paremmin mitä eilen. Eilen oli oikeasti aika tahmeeta. Varmaan johtuu väsymyksestä. Mutta niin, mulla oli tosi hyvä fiilis heti niin kun lähti tähän päivään. Jotenkin vaan sai muuvitettua paremmin, sai hyvin tehtyä bluffeja, oli niin kun paljon aggressiivisempi, aktiivisempi. Ja kyllähän täytyy sanoa, että pöytäkin oli hyvä, että siinä oli paljon heikompia pelaajia, vaikka hävisinkin niille. Mutta tuntui silleen, että on se tatsi on paremmin päällänsä ja semmoista peliä, mikä on mulla parhaimmillaan. Ja silleen, tosi hyvä fiilis oli ja silleen hauska pelata, tosi hauskaa. Totta kai harmi, että nyt tuli boostattua, mutta tämmöistä tää on välissä ja harmittaa tälläkin reissulla ei tarvitse hirveästi hikoilla sitten rahasijoja. Eilisen pelin en ollut tyytyväinen ollenkaan. Se oli ihan hirvetä paskaa. Tää päivä on ollut paljon parempi ja on ollut suht parhaimmillaan. Vaikka nyt kävikin tälleen, mutta pitää olla tyytyväinen siihen, että sai itsensä nostettua paremmalle tasolle pelillisesti. Pitää olla siihen tyytyväinen. Nyt mennään tuonne alakertaan viinille ja otan pinun breikin ja varmaan reilaan sitten tässä muita. Matti on siellä vielä ilmeisesti turnauksessa mukana, pelaa PLO-turnausta ja sitten on tutustunut tähän Tatuun sitten täällä ja hän on tuossa Olupet Specialissa messissä. Kaikin kaikkiaan tosi hauskaa ollut ja tää on hauskaa touhua. Mut joo, nyt viinille. Joo, meikä tässä nuoleskelun haavoja jonkun aikaa edellisestä turnauksesta, mutta tää ukko on tehnyt kovaa jälkeen. Äijä pelasi PLO-turnauksen. Miten kävi? Voitto sieltä napsahti. On se kovaa. On se kovaa. Tässä on hyvä kontrasti sillä, niin kun tässä on Matti ja Matti, niin toinen vetää hirvetä runia ja meikäläinen ihan päin seiniä. Että. Tänään oli tämän Matin vuoro, mutta sitten seuraavalla kerralla toisen Matin. Niin. Toivotaan ainakin, että tästä oma runi sitten vähän niin kuin kääntyy. Onko sulla mitään siitä finaalipöydästä, mitään erityistä? Ei 17 pelaajaa. Niin, pieni fieldi oli, että ihan kivasti saatiin kuitenkin Rebaitten ja Addonien kautta rahaa kerättyä price pooliksi siinä. Ja
nopea turnaus. Aloitettiin se silloin 1 päivällä ja 6, kun se oli jo paketissa. Joo. Että se passaa omahan luonteeseen. Niin, sitten niin. kun riipaa aikaa ohitte, niin painellaan vaan chippejä keskelle ja katsotaan kuka ne vie. Se voitit aika sairaan 4-way all-inin siinä. Joo, siinä aika huonoista kävi, että auttaja ei ollut kuin suoranvedot ja yli pari, milloin on isomman setin, että siellä oli sitten settejä parempi kuin sivärivetoja vastassa ja tämmöisiä. Suora uiskenteli. Suoraan uiskenteli sieltä ja pääsit sillä sitten tuohon aika massiivisen chip leadiin. Finaalipöytä breikattiin siitä ja oli ihan ylivoimaisessa chip leadissä, että sitten se omahan on helppoa pelaamista. Joo. Ja 4 parasta sai niinku rahaa, että siinä ei heti päässyt niinku lyömään semmoista ICM-painetta niille pienemmille stakeille, mutta silleen pikkuhiljaa pelaajat sitä pienemmästäkin pudottu ja sitten kun meitä oli se 6 pelaajaa jäljellä, niin sittenhän mä vaan alkoin painamaan, koska sitten siellä oli 2 pienempää stackia, joten täytyy yrittää selviytyä rahassa. Niin, kyllä. Helppoa. Helppoa, kun sen osaa. Okei, ihan mahtavaa. Mitäs mennät nyt? Lähdekö pelaa käteistä vai? Joo, nyt lähden katsoa, että olisiko siellä käteistä tarjolla. Ehkä muutaman tunnin käyn pyörähtää, että jos puolilta yrittäisi tänään päästä nukkumaan, niin jaksa saamulla herätä sitten koneeseen. Joo, kyllä. No tässä itellä pitää keksiä jotain tekemistä, että reilaan sitten muita. Käteiseen mukaan. Pitäisikö se sitten lähteä? En tiedä. Katsotaan. Mut joo, jatketaan. Joo. Sunnuntai-päivä. Kotiin paluu. Kiitos Tatulle, Vasasen Matille. Kiitoksia teidän seurasta ja opeista ja uusista näkökulmista peliin. Ja reissu oli aika tuloksellisesti mollivoittoinen. Muutaman satanen miinusta, ehkä 500. Pelillisesti paljon juttuja, mitä pitää nyt parantaa sitten niin Vegasin reissua silmällä pitäen. Ja sain sitten itselle mentori, kenen kanssa alkaa vähän katsoa tarkemmin juttuja pelissä. Ja se on hyvä juttu. Ja paljon kokemusta tuli lisää. Paljon enemmän kokemusta. Ja ei mitään, nyt lähdetään sitten kotiin ja nyt ollaan tässä A-terminaali edessä ja lähdetään viikkarilla sitten suuntaan kohti kotiin. Ja reissut jatkuu, hommat jatkuu ja ei muuta kuin leukaa pystyy ja uusiin seikkailuihin ja kokemuksiin. Pysykää mukana edelleen.